Tervetuloa katsomaan Random Roblox-pelit part 2. Eli tällä kertaa mä kirjoitan kirjaimet vaikka toi ja toi. Vaikka tämä. Joo. Mä oon itse asiassa pelannut tätä puhelimella 5 minuuttia. Eli mä vähän tiedän. Mut ihan vähän. Mitä sä haluut? Nappari. Jee. Kasvoiko nää jo? Herra joskus. Tämä on nopeeta. Kiitti. Ja sitten mä ostan näitä. 4. Ihan crazy paljon. Kasva. No aika nopeeta on kyllä kasvaa. Tää on toi supermuuttua. 100. Strawberry seeds. Mansikkaa. Koira. Kattokaa kuinka hyvä mä oon. Parkouraa. Eiku. Jäätyyks nää täällä korkealla, bro? Aha. Et nähnyt mitään. Tuohon voi teleporttaa. Jos mä pääsen tuonne ylös, niin teidän pitää tykätä tästä videosta. Jos mä pääsen ton bambun päälle, ton puun päälle ja tän palmun päälle, niin teidän pitää kaikkien tykätä videosta. Hei! Mä oon täällä jumissa. 1/3. Kaksi ja 3. Ding ding ding. Tykkää videosta. Noniin. Tässä oli parikin. Ai niin, mä unohdin kertoa tämän päivän tavoitteen. Tämän päivän tavoite on saada tomaattisiidi. Se on tämän päivän tavoite. Seuraava on blueberry seed. 400.
Nyt mä vaan annan ton. Niinku kasvaa. Nyt se ei enää kasva. Mikä? Häh? Onks tää homeista vai mitä? Kultainen. Minä. No. 436! Mä saadaan tää nyt melkein. No, kiva juttu. Ei ihan riittänyt. Tää on vika keikka, tää on vika. Mä tunnen sen. Uima. Noni. Ota se. Noni. Mennään. Let's go! Katsotaan. Kasvatetaan tää kerran vielä. Noniin. Siinä kasvaa. Mihin se katos?